muutoksesta, että tunnistetaan se, että kunnan tärkein hyvinvointi-investointi on se, mitä tehdään lasten kannalta, se, mitä tehdään varhaiskasvatuksessa, perusopetuksessa ja koko siinä sivistystoimen toimialalla. Ja kun mietitään tästä Lapen näkökulmasta ja Lapen tavoitteista, eli että johdetaan, tavoitellaan sitä hyvää arkea yhdessä ja lähellä, niin on hyvä kiinnittää tuossa otsikossa myös huomiota siihen, että puhutaan hyvinvoinnin johtamisesta eikä hyvinvointipalveluiden johtamisesta, joka on kuitenkin niin kuin jossakin määrin eri asia. Eli Lapen kannalta ei riitä se, että tai on välttämätöntä, että me saadaan palvelut yhteen sovittumaan ja saadaan ne ammattilaiset keskenään hyvää vuorovaikutukseen ja dialogiin ja kunnioittamaan toisiaan, mutta sen jälkeen tarvitaan vielä se, että se ammattilaisten tekeminen sovittuu sinne lapsen, nuoren ja perheen arkeen ja heidät kohdataan kokonaisina ihmisinä ilman, että ne ammattilaisten keskinäiset rajat ja vastuut tuo niin kuin liian suuria ongelmia siihen yhteistyöhön. Eli ja jos ajatellaan sitä, että tai myöskin tätä hyvinvoinnin johtamista, niin siihen ei maakunnankaan kannalta riitä pelkästään soten johtaminen, vaan täytyy ajatella sitä myöskin sitä ihan koko maakunnan kokonaisuutta ja sitä, että miten, minkälaisen kumppanuuden ja yhteistyön rakenteet luodaan kunnan sivistystoimen ja myöskin muiden kuntien vastuiden kannalta. Ja tähän, jos ajatellaan sitä hyvinvoinnin johtamista niin, ja lapsen hyvän arjen tavoitteita, niin toki siinä tarvitaan tietoa, sellaista tietoa, mitä meillä aika perinteisesti on ollut, että mitä palveluita käytetään ja montako lasta on lastensuojelun piirissä, montako on neuvolassa, montako on varhaiskasvatuksessa ja myöskin tietoa siitä asiakaskokemuksesta ja palvelun laadusta. Tarvitaan tietoa siitä, että no paljonko tähän on käytetty rahaa, mutta tarvitaan myöskin tietoa entistä enemmän siitä, että mitä tuloksia, mitä vaikutuksia on tapahtunut siellä lasten, nuorten perheiden arjessa, ihan siinä lapsen, nuoren perheen, isän ja äidin omassa hyvinvoinnissa ja myöskin siinä hyvinvoinnin kokemuksessa. Ja nyt tämän aamupäivän aikana, nyt kun siirretään tätä lapea katsetta arvoista jonkun verran enemmän tänne eurojen suuntaan, koska tietään, että rahalla on tässä johtamisen asioissa aika iso merkitys. Että me ollaan puhuttu näillä aika monilla lapepäivillä tästä lapsen oikeuksien näkökulmasta. Viime kerralla Suvi-Anna Hakalehto avasi hyvin sitä eettistä perustaa, arvoperustaa, mikä tässä lape-muutostyössä on. Nyt me siirretään enemmän huomiota siihen niin euroasioihin ja kustannuksiin, että millä tavalla sitä maakuntaa voitaisiin johtaa niin, että se painopiste oikeasti siirtyy korjaavista ehkäiseviin toimiin ja kustannukset pysyy aisoissa. Ja samalla se lapsille ja nuorille hyvä kunta, maakunta ja Suomi luo sitä myönteistä tulevaisuutta, nykyistä yhdenvertaisempia palveluita ja vähennetään lasten eriarvoisuutta. Eli tullaan myöskin niihin ison soten ja Lapen yhteisiin tavoitteisiin. Osa teistä voi muistaa myöskin tämän tyyppisen kuvan, joka oli esillä ihan silloin, kun Lape aloitettiin 2016 alussa ja mietittiin tätä isoa kokonaisuutta. Eli siitä, että uudistetaan toimintakulttuuria, uudistetaan palveluita niin, että me saataisiin sopiva tuki oikeaan aikaan lapsille, nuorille ja perheille. Ja meillä oli siinä sekä ne lasten ja nuorten hyvinvointitavoitteet, jossa painottuu ne kasvua tukevat ihmissuhteet kodin piirissä, perheessä, koulussa, kaveriyhteisössä ja se, että jokaisella lapsella on se turvallinen ja välittävä aikuinen. Mutta sitten meillä oli myöskin nämä kustannusten hillinnän tavoitteet, eli että kustannusten kasvu saadaan pysähtymään ja sitten pidemmällä aikavälillä jopa saataisiin ne korjaavien palvelujen kustannukset alenemaan, mistä voidaan ajatella, että jäisi myöskin sitten niin kuin varaa investoida entistä paremmin niihin ehkäiseviin palveluihin. Eli on kyse tämän Lapen näkökulman ja myöskin niin kuin laajemmin lapsen oikeuksien näkökulman ja lapsen oikeusperustaisuuden valtavirtaistamisesta tähän sote-valmisteluun ja maakuntauudistusvalmisteluun. Ja tässä Lape-työssä ja Lape-tekemisessäkin koitetaan entistä enemmän siirtää sitä
sitä katsetta myös siihen, että minkälainen siitä uudesta maakunnasta tulee, mitkä on sen johtamisen rakenteet, millä tavalla nämä LAPE-asiat sinne varmistetaan. Tätä samalla tässä on kyse siitä työstä, mitä tehdään tässä LAPE-toimintakulttuurikokonaisuudessa, eli lapsen oikeudet, toimintakulttuuri lapsen oikeuksia ja tietoon perustuvaksi. Sitähän on käynnissä 10 maakunnassa, jossa luodaan niitä johtamisen, hallinnan ja päätöksenteon apuvälineitä lapsi- ja perhelähtöiseen maakuntaan ja myöskin palveluihin. Mutta tässä nyt kun puhutaan tästä johtamisesta, niin nyt ei puhuta siitä perhekeskuksen johtamisesta tai erityispalveluiden johtamisesta, vaan niin kuin enempi siitä maakuntakonsernin ja sen kokonaisuuden johtamisesta. Eli on meneillään lapsivaikutusten arvioinnin käyttöönoton koulutusta. Sitten on lapsi- ja nuorin kohdistuvien palveluiden kustannusten seuranta, eli lapsibudjetoinnin kehittämistyötä yli sivistyksen ja sote-rajojen, josta näkökulmasta Suvi tulee erityisesti puhumaan. Parannetaan sitä lasten nuorten hyvinvoinnin seurannan tietopohjaa, eli että me tiedetään, että millä tavalla se lasten ja nuorten hyvinvointi on kohentunut niillä meidän toimilla vai onko kohentunut mitenkään. Ja siitä on muun muassa tuolla takana pöydällä uusia THL:n tietopaketteja eri taustasten lasten hyvinvoinnista. Mietitään tätä hyvinvoinnin johtamista maakunnassa, sotessa, kumppanuuksissa myös osana sitä yhdyspintaselvitystä, missä Matti Kaivosoja on mukana, joka valmistuu joulukuussa. Sitten meillä on lapsiystävällisen maakunnan ohjeistuskehitystyö, missä UNICEF on mukana, jossa tuetaan sitten kaikkienkin maakuntien tai lapsen oikeuksien valtavirtaistamista. Ja sitten meillä on myöskin lasten ja nuorten osallistumiseen liittyvää kehitystyötä, ei LAPE-rahoituksella, vaan OKM-rahoituksella on Nuorisovaltuustojen liiton ja sitten Nuorten Keski-Suomen tämmöinen nuorten maakuntakehityshanke, jossa erityisesti sitä nuorisovaltuustotoimintaa ja sen niin kuin laatua ja monimuotoisuutta kehitetään. No sitten jos mennään siihen, että miten sitä maakuntaa sitten johdetaan, jos niin kuin isona linjana mietitään, niin meidän on LAPE-kannaltakin tärkeää muistaa, että siellä on soten lisäksi myös muuta lasten ja nuorten kannalta niin kuin merkittävää, tärkeää palvelua. Siellä on ne TE-palvelut, työllisyyspalvelut, joita nyt on alettu nimittäin kasvupalveluksi, josta lainsäädäntöehdotukset ilmeisesti tulee niin kuin ensi vuoden puolella. Sitten siellä on se aluekehitys, eli se perinteisen maakunnan liiton asiat ja tekemiset. Ja sitten siellä on myöskin ELY-keskuksista siirtynyttä joukkoliikenteen suunnittelua, joka on myöskin nuorten kannalta niin kuin todella merkittävä asia. Ja tuohon nyt pani vain noita käsitteitä, että mitä paljon nyt tässä törmää, en ala niitä selittämään, että puhutaan tästä monitoimijaisen ekosysteemin johtamisesta ja siitä, että ei voida niin kuin määräillä näitä kaikkia toimijoita lailla tai pykälillä, vaan täytyy niin kuin pystyä strategialla ja visioilla ja yhteisillä tavoitteilla johtamaan. Ja ne maakunnan tämän konsernijohtamisen välineet on se maakuntastrategia, eli se kaikkein isoin strategia. Sitten siellä on se sote-palvelustrategia. No sitten on siihen soteen liittyvä palvelulupaus, joka on luvattu tehdä asiakaslähtöisesti ja jossa osa meidän muutosagenttia on ollut niin kuin siinä kehitystyössä mukana. Sitten siellä on se vanha aluekehityksen lain mukainen maakuntaohjelma. Sitten siellä on niitä erilaisia sopimuksia palvelutuottajien kanssa niin sote-puolella kuin TE-palvelupuolella. Ja sitten on se maakunnan hyvinvointikertomus. Ja sitten on tietysti niin kuin kunnissa myöskin omia vastaavia välineitä ja muun muassa kunnan hyvinvointikertomus. Ja nyt on niin kuin tärkeää hoksata, että, ja varmaan moni teistä hoksannutkin, että siellä maakuntien väliaikaishallinnossa aletaan niin kuin näitä asioita miettimään, että minkälainen, ketäs me tähän otetaan mukaan, miten nämä valmistellaan, mitkä ne isot linjat on. Tämä on niin kuin tärkeää niin kuin vähän kuin työntyä mukaan ja sanoa, että hei, että meillä on nyt tämä lasten, nuorten, perheiden asia, että tämä on niin kuin hallituksen ja ministereiden tahto, että tämä otetaan tässä huomioon. Ja sekin kannattaa pitää mielessä, että se virkamiehet valmistelee, mutta aika monissa näistä se lopullinen viimeinen sana jää sille maakuntavaltuustolle, eli ne poliittisille päättäjille. Että kyse on myös siitä, että miten siellä maakunnassa se poliittinen tahtotila muodostuu, että onko semmoista ajatusta maakunnassa, että hei, että tähän
meidän pitäisi olla lapsille ja nuorille hyvä Pohjois-Pohjanmaa tai Päijät-Häme. Ja tässä, mitä me nyt ollaan tekemässä, niin me haetaan niitä edellytyksiä lasten nuorten perhepalvelujen johtamiselle maakunnassa. Tsekataan ja näitä johtamisen asiakirjoja, ja on tarpeen niin teidän lähteä sillä omassa maakunnassa niin tsekkailen, että onko siellä lapset, nuoret, perheet mukana, onko LAPE-tavoitteet ja onko lapsia ja nuoria osallistettu ja isiä ja äitiä siihen valmisteluun ja onko suunnitelmia osallistaa. Se tietoperusta on tärkeää olla lapsi- ja perhelähtöinen, että siellä pystytään niin kuin seuraamaan sitä lapsen, nuoren ja perheen hyvinvoinnin muutosta. Mahdollistaako se sen maakunta-kunta-yhdyspinnan kumppanuuden ja se, että me tietää myöskin, että mitä siellä kunnassa investoidaan, mitä kunnassa laitetaan rahaa näihin sivistyspalveluihin ja miten ylipäätään se lasten, nuorten, perheen palvelujen miten se johtaminen organisoidaan sillä maakunnassa. Sillä on paljon tosi iso merkitys näiden meidän tavoitteiden toteutumiselle. Ja ihan viimeksi, niin me ollaan tätä nyt täällä LAPE-kansallisessa päässä Hanne ja Katja ja meidän ohjausryhmät mietitty ja meidän sellaiset viestit, mitä me eilenkin ministereille esitettiin, että me nähtäisiin hyvin tärkeänä, että tämmöinen elämänkaarijohtaminen, eli se erityisesti sotessa sen so- ja te-rajan ylittävä johtaminen, asiakasryhmälähtöisyys saataisiin siellä sinne maakunnan strategioiden ja palvelulupausten ja muun organisoitumisen perustaksi. Ja silloinhan me tietenkin tunnistetaan, että eihän se maakunta varmaan niin tule toimimaan, että vain lasten ja nuorten palvelut on organisoitu hyvin, että täytyyhän ne muutkin palvelut miettiä samalla. Ja sen takia haluttaisiin nähdä, että mietittäisiin sitä lasten, nuorten sotea, työikäisten sotea, ikäihmisten sotea. Ja sote-viestintää ollaan jo reivaamassa tähän suuntaan, että tätä otettaisiin huomioon, mutta hyvin tärkeää, että myöskin se ohjaus ja tämä tiedontuotanto tukee sitä elämänkaarin johtamista ja myöskin tämä maakunta, kunta, sivistyksen ja soten kumppanuuden edellytysten luomista. Tuossa on vain luettelo tuollaisista eri kohdista tai meneillään olevista töistä, tekemisistä, valmisteluista, joissa tätä asiaa säädetään ja jotka siihen vaikuttavat. En mene niihin nyt tässä sen tarkemmin. Mutta tällä johdatuksella niin annan nyt puheenvuoron Suvi Helaselle, joka kertoo, että Pohjois-Pohjanmaalla on meillä tämmöisenä niin kuin pilottimaakuntana tässä asiassa. Ja Suvi kertoo käytännössä, että miten te olette tätä asiaa siellä Pohjois-Pohjanmaalla miettineet. Ole hyvä.